Hei rakkaat kullanmurut siellä internetissä. Tässä ajateltiin pikkusen keskustella Xbox One-konsolista ja tehdä tällainen hyvin epätavallinen konsolitesti. Ja minkälainen tämä Microsoftin vai 10 kuukautta myöhästynyt konsoli oikein on laitteena? Onko siellä hyviä pelejä ja onko se mistään kotoisin? Konsolitestihan nyt aina olisi voinut tehdä myös kirjoittamalla, pumpittamalla tekstiä ihmisten välille ja ottamalla kommentteja, mutta siihen nyt menisi aika lailla aikaa ja vaivaa ja niin poispäin. Tehdään nyt vaihteeksi vähän tämmöinen erilainen testi. Niin, Xbox One. Julkaistiin näissä vähän paremmissa maissa yli lähes vuosi sitten, tällä hetkellä 11 kuukautta sitten ja nyt hetki sitten Suomessa. Ja oliko se nyt odottamisen arvoinen tämä viive? Mitä olet mieltä? No, toistaiseksi sanoisin samaa, minkä sanoisin PlayStation 4 vuosi sitten, eli ei. Onhan se kiva vehje, hieno vehje ja niin edespäin, mutta ne pelaamisen arvoiset pelit on edelleen kovin vähissä. Ja se on kovasti totta. Ja molemmat konsolit tässä ennen julkaisua kokivat kaikennäköisiä mielenkiintoisia nousuja ja laskuja, etenkin E3-nousuja ja E3-romahduksia. Ja Xbox One on tällainen, miten se nyt sanoisi, se on ilmestyessään PR-sodan hävinnyt laite, jolla on nytten koko matkan ajan hirvittävästi todistettavaa, että se voi vakuuttaa ihmiset, että hei, mä oon oikeasti hyvä laite ja mulla on oikeasti hyviä pelejä. Kyllä. Ei tule ihan helposti mieleen toista niin katastrofaalista E3-esiintymistä kuin tämä Microsoftin Xbox One-lanseeraus oli. Sehän meni Microsoftin omien sähellysten takia ja myös E3-aikataulujen takia vähän perselleen, koska Microsoft oli epäedullisessa asemassa, paljasti omansa ensin. Ja tiettävästi Sonyn toimitusjohtajat ja muut oli miettinyt vielä minuutteja ennen omaa tilaisuutta, että yksityiskohtia löydy hintaa lukkoa ja muuta, koska pääsivät ottamaan niin totaalisesti vastapalloa. Ja joo, Sony kyllä kieltämättä veti pisteet kotiin, mutta ne vetivät aivan fiilikseltä. Kyllä. Todellakin nämä PR, että löivät vyön alle kaikkea sitä, mitä Microsoft sattui pikkusen antamaan tilaisuutta. Sillä mentiin myöhemmin, Microsoft paransi tilannetta ja rupesi puhumaan ihan kunnolla peleistäkin. Tilanne parantui, mutta ei noussut, sanotaan, propagandasodassa ihan samalle viivalle vielä. Ja nyt sitten, kun täällä Suomessa ollaan, niin mehän ollaan oikein nautittu tosi kovasti tästä, että on odoteltu konsolin virallista julkaisua iät ja ajat. Kyllä se suomen kieli on tiedättekö todella kaunis asia, se on kaunis kieli. Ja on hienoa, että konsoli puhuu sulle suomea. Ja tai olis. Olis. Mut ku ei. Vähän itse hieman yllätyin, kun ostin oman Xboxin ihan virallisen Suomi-mallin, hain sen, kannoin kotiin, pistin boksin käyntiin. Ja ilmeisesti sitten siitä johtuen, että valitsin kieleksi englannin, ja mä nyt on virallisesti Xboxin mielestä britti. Mä en voi olla suomalainen ja käyttää englanninkielistä konsolia. Yhtä aika, mikä on vähintään erikoinen ratkaisu. Joo, mäkin. Mulla on ollut Xbox One nyt aika pitkään, oli jo ennen tätä Suomi julkaisua, mä en edes osaa sanoa, missä maassa minä olen konsolin mielestä, koska en muista, mutta englantia se mullekin puhuu. Voisihan se hienoa, jos se puhuisi suomea ja ymmärtäisi suomea, mutta kuka näitä oikeasti nyt tarvitsee? Niin, no siis sehän oli vähän tavallaan yksi koko Xbox Onein suuri pointti, tämä Kinect-pohjainen puheohjaus, mikä sitten on vesittynyt monellakin tavalla aika totaalisesti. Ei vähiten sen takia, että Kinectin poistaminen peruspaketista oli se Microsoftin viimeinen kuuluisa sanansa peruminen. Ja okei, se oli hyvä vaihtoehto, koska ihmiset ei halunnut Kinectia ja se nosti konsolin hintaa ikävästi. Mutta vähän silti jää mietityttämään, että lähtikö se nyt samalla sitten viimeinen Xbox Onein tämmöinen identiteettijuttu. Kuitenkin oltiin Kinectistä mitä mieltä tahansa, niin tämä Kinect-pohjainen liikeohjaus ja ääniohjaus ja nämä Xbox On ja Xbox Off-tyyppiset jutut, niin ne oli kuitenkin niitä, mikä erotti sen PlayStation 4:stä ainakin jollain tavalla, oli se positiivinen tai negatiivinen tapa. Joo, no niin, ja tietysti se, että tämä
yhdellä hetkellä ollut kova hypetys siitä tai pelottelu siitä, että Xbox One tarkkailee sua koko ajan ja on koko ajan päällä. Nehän nyt oli höpö alun pitäenkin. Ja PlayStation 4 on myös kamera, kolmosellakin oli kamera. Mullakin on nelosessa kamera kiinni ja kyllä se on yhtä lailla päällä aina, kun konsoli käynnistyy. Ja Pleikka 4:nkin molemmat tunnistaa minut naamasta, kun minä laitan koneen päälle. Ja sitten joku siellä Amerikassa katsoo, mitä mä teen olohuoneessa, mutta se nyt on ihan yksi ja sama. Se ei kattoo. Niin, joo. Muutokset matkan varrelle. Kinect putos pois pakollisesta kokoonpanosta. Hinta putos järkevälle tasolle. Mutta silti harmillisen vähän. Esimerkiksi Suomessahan kiersi vielä viikkoja ennen julkaisu sitkeät huhut siitä, että hinta olisi laskettu huomattavasti järkevämmälle tasolle. Mutta kohtalaisen kalliiksihan se ilman Kinectiäkin sitten tuli loppujen lopuksi jäämään. Varsinkin kun huomioidaan, että ilmeisesti vuotta myöhemmin ja Sonyn luvatussa maassa, mikä Suomi nyt tunnetusti on. Ja siis tämä ei ole konsolifanipoikailua, vaan kiistaton fakta. Pelit myy PlayStationilla Suomessa paremmin kuin muilla konsoleilla, ja PlayStationit myy paremmin kuin muut suunnilleen yhteensä. Kiistämättömän totta. Ja siihenkin nähdään, että tämä 10 kuukauden viive nyt tulee aivan törkein pitkä lykkäys, kun jos ajatellaan nyt edellistä sukupolvea. Xbox 360, PlayStation 3. Xboxi tuli viisi kuukautta aikaisemmin. Se antoi Xboxille mahdollisuuden kamppailla PlayStation maassa, ja se sai Xboxin, se piti Xboxia monta vuotta tasaväkisenä kilpailijana. Sittemmin PlayStation vei perinteisen tapaan voittonsa. Aika selkeä on se, että NHL 14 myy noin 5 kertaa enemmän Suomessa kuin pleikkarilla kuin Xboxilla. Se nyt kertoo tilanteesta, mutta Microsoft sai hyvän mahdollisuuden sille, että tuli niin aikaisin Suomessa. Ja sitä olisi tarvittu tälläkin kertaa, jos olisi haluttu edes jollain tavalla tasainen playfieldi. Se toki tosin just tämä viime sukupolven tilanne antaa sinänsä ehkä vähän lohtua Microsoftille, koska PlayStation 3 lähti kilpailuun yli vuotta myöhässä aivan järkyttävällä hinnalla, ja melkein Microsoftin Xbox 360 E3-pressin tapaisen PR-katastrofin jälkeen, mistä edelleen kiertää netissä meemivideoita näistä Giant Enemy Grabbeista ja Ridge Racereista ja muista. Ridge Racer! Kyllä. Ja silti PlayStation 3 nousi, riippuen siitä, kenet kysytään, joko tasoihin tai jopa hieman johtoon sukupolven loppuun mennessä, koska Sony teki peliliikkeitä ja onnistui korjaamaan niitä ongelmia ja myymään sen konsolin ihmisille. Eli kaikki on periaatteessa auki edelleenkin, vaikkakin on myönnettävä, tilanne näyttää nyt aika hankalalta. Niin, no tämä on lähtökohta. Tässä nyt käytännössä kuitenkin mennään varmasti taas sillä noin 10 vuoden akselilla, missä voi tapahtua mitä vaan. 10 vuoden aikana Wii U saattaa nousta. Tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa, että me omistamme myös Wii U ja pelaamme niillä. Kyllä. Ja 3DS ja kaikki ne. Toki. Niin poispäin. Ja on mulla Android-minikonsolik. Joo. Se on jo hulluutta, mut no, en minä kommentoi sitä nyt sen enempää, mutta niin. Xbox Kinect meni pois, hinta laski, tilanne on jännittävä ja haastava näin markkinointitermejä käyttääkseni. Mitäs muuta tässä on matkan varrella tapahtunut? No tietysti tämä suuri juttu, tämä pakollisen DRM:n pois riisuminen ja sitä myötä kaikki nämä pelikuvioiden mullistusten perumiset. Ja joo, se oli kieltämättä sellainen henkilökohtaisesti vähän harmillinen juttu. Että totta kai on tosi ikävä ajatella sitä, että pelit on kaikki kirjattu sun käyttäjätiliin, että levyjä ei voi, pelejä ei voisi myydä. Ei voi myydä eteenpäin edes fyysisiä levyjä jne, mutta se mitä kaikkea se mahdollisuuksia toi pelien digitaalinen lainaaminen kavereille, kunnon kaveri poppo pelisessiot, missä eikö sinä ollut, että kun sä kutut kavereita sun peliin, niin sä pystyt ne muut ihmiset, jotka eivät omista sitä peliä, niin ne sai ladattua sen peli. Jotain sellaista, mutta sehän oli taas jotain tämmöistä, mistä Microsoft ei koskaan hirveästi puhunut. Joo, ja se oli muutenkin tämä tilanteen ongelma, että ne puhuu ainoastaan niistä negatiivisista puolista, että ei pysty enää myymään pelejä, ja sen jälkeen
tämä tarina karkasi täysin niiden käsistä, kaikki nämä hyvät puolet ei kokonaan puhumatta ja mainostamatta. Mm. Siinä oli, muistan sen, kun lueskelin näitä infoja vähän tarkemmin sitten, mitä siellä oikeasti sanotaan, mitä siellä sanotaan muutakin kuin mistä internet kanssa kohuaa just sillä hetkellä. Se havainnoi, että tämä on oikeasti hyviä juttuja, jotka luvattiin poistaa mitä viikossa. No siis sehän on, jos kysytään PC-pelaajilta, että onko Steam hyvä vai huono juttu, niin veikkaan, että aika harvassa on ne jäärät, jotka väittää Steamia huonoksi. Ja sehän toimii periaatteessa samalla tavalla. Kaikki mitä sä ostat, sidotaan sun Steam-tilis, ja sulla on ainoastaan lisenssi pelata niitä. Sä et fyysisesti oikeasti omista yhtään mitään, etkä voi myydä mitään tai treidata mitään tai mitään muutakaan. Ja se on ollut hyvä juttu, se on mahdollistanut paljon hienoja asioita, mitkä on nostanut PC-pelaamiseen vähän semmoisesta niin kuin all-souran suosta siihen, että PC-pelaaminen monien tilastojen mukaan on yhtä tuottavaa eli tuottavampaa kuin konsolipelien myyminen ja konsolipelimarkkinat. Joo, kaikkea siellä kävi, mutta kävi mitä kävi. Nyt Xbox on Suomessakin kaupoissa ja kumpikin ollaan nyt käytetty sitä omaa aikamme, sinä vähemmän, minä enemmän. Ja se hetki, kun kone sieltä laatikosta tuli ja sitä rupesi asentamaan, niin mulla oli ensimmäinen ajatus siinä, että helvetti kun iso vehi. Kyllä, sama, mutta mä tavallaan tykkäsin siitä, koska mä ostin silloin aikanaan alkuperäisen Xboxin, mikä oli myös aivan naurettavan kokoinen musta laatikko. Niin se tuli jotenkin semmoinen hauska ja kiva retrofiilis, kun se uusi Xbox One on myös semmoinen helvetinmoinen musta monoliitti, mikä, no, mulla on TV-taso, se on jemmattu TV-taso, ei se nyt siinä se tilaa mistään vielä, mutta kyllä se on aika vakuuttavan kokoinen ja näköinen vehje. Joo, ja iso poveri vielä siellä takana. Kyllä. Kyllähän se tilaa vaatii, mutta ei se minullekaan mikään ongelma sinänsä, oli vaan yllätys. Joo. Ja tosin siinä kun asentelin, niin mulla oli aika semmoinen järkyttävä hetki siinä vaiheessa, kun mä katsoin, että mihin kohtaan mä laitan nyt sitten USB-piuhaa tänne. Että minnekä täällä on piilotettu USB-liittimet, että jos mä haluan nytten laittaa USB-laitteeseen tai ottaa kuvakaapparilaitteeseen konsolista virtaa, minne se piuha menee? Ai, se on täällä vasemmassa reunassa. Se ei ollut oikein semmoinen juttu, mistä mä tykkäsin. Ja se, että konsoli oli asetettava vaakatasoon, mä olisin laittanut sen pystyyn, mutta eipä kelvannut. Mm-hmm. No se pystyyn asettaminen on perinteisesti ollut tapa saada naarmuisia levyjä, mutta tietysti jos se toimii, niin mikäs siinä? Niin, no jos olisi menty digitaaliaikaan täysin, niin ei olisi tätäkään ongelma. Niin, mulla on, jos me hypätään vähän ajassa eteenpäin ja sitten palataan takaisin, niin mulla on Forza 5 DV Blu-ray-asemassa ja Dead Rising 3. Mä haluaisin pelata, mutta mä en ole jaksanut ottaa sitä tuolta ja laittaa. Et ei se levyaseman käyttö nyt taida enää olla niin tärkeässä asemassa. Ei. Ja se on, tietysti me ollaan sinänsä vähän eri tilanteessa kuin moni katsoja, koska me saadaan aika paljon arvostelukappaleita peleistä, mitkä PlayStation 4:lläkin on nykyään. No koska nyt tilanne, tätä pitää ehkä vähän valottaa katsojille, että viime sukupolvella tilanne oli se, että koska Xbox 360 ehti markkinoille ensin, niin siitä tuli käytännössä katsoen se oletusalusta, millä kaikki pelit sitten lähetettiin arvostelukappaleena, ellei erikseen pyydetty, ja silloinkaan ei välttämättä saatu. Ja nyt tilanne olisi vähän sitten se, että PlayStation 4 on se oletusalusta, eli pelit tuli arvosteluun sillä, jos on monialusta pelejä. Ja yllättävän usein ne pelit on digikappaleita. Tulee ihan latauskoodit, että heittäkää tämä koneeseen, ladatkaa. Ja se on ihan uskomattoman mukavaa. Mä itsekin tuossa mietin, että koska Diablo 3 ennen on viimeksi ollut mun levi PlayStation 4 asemassa, enkä muistanut. Täysin mihinkään liittymättömänä katsojille sinne. Sä muistat, että mä sanoin sulle, että ei mitään vihreitä päällä. Ei mitään vihreitä päälle, ja siellä on. Minä näen läpi. Kyllä. Se on futuristinen Space Invaders-paita. Näyttää Xbox One-pelikuva. Olisi aika eeppistä. Siihen varmaan jossain vaiheessa päästään, että on pehmeä näyttö, missä mihin voi striimata rannekellosta haluamia kuvia ja efektejä. Jep. Joo, mutta niin, koneen käyttöotto. Siitä tykkään, että se on niin hiljainen. Se on ihan uskomattoman hiljainen. Mä kuvittelen, että PlayStation 4 oli hiljainen, mutta on vielä huomattavasti hiljaisempi. No, Pleikkari 4 mun mielestä se välillä huuhtaa. Näitä mä oon nyt tässä Diablo 3 siinä pelaillut, niin juman kautta, että se levyasema siellä jaksaa välillä huuhtaa.
Xbox One on aivan täysin hiljainen. Joo. Mä oon ite huomannut, että mulla joskus kuuluu semmoista pientä sirinää boksista, mutta ei mitään fataalia, ei se ole vaan semmoinen käynnistäessä ja sammuttaessa kuuluu semmoinen pieni sirahdus välillä, niin sen kanssa pystyy elämään. Hämmästyttävän hiljainen vehje, ainakin toistaiseksi. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun tuulettimet on täynnä pölyjä kissan karvaa muutaman vuoden päästä. Siinä vaiheessa on hauskaa kuunnella, kun sä imuroit sitä. Mm-hmm. Monenko kissan edestä sieltä tulee tavaraa? Tykkääkö kissa olla konsolin päällä? Kissa ei mahdu konsolin päälle. Sen TV-tasossa on niin pieni ilmatila, että ei sinne kissa mene. No, tämän konsolin ison koon ja äänettömyyden. Siinä on iso koko, äänettömyys ja kuumeneminen. Mm-hmm. Tässä päästään aika hyvin tähän yhteen vetoon, että Microsoft oppii jotain 360-sestä. Se, kun ensimmäiset 360-set siellä laite kuumenee, etenkin jos se laitetaan, kun se oli ensimmäinen konsoli, joka vaati oikeasti kunnolla ilmaa ja kunnon tuuletuksen, ja sitten koneet kärtsäs siitä, kun ne oli pikkukaapissa, jossa ilma ei vaihtunut, piirit nousi ylös sieltä, emolevyltä JNE, ylikuumenemisongelmat oli pitkään ihan oikeita ja merkittäviä, ja se oli aika paljon rahaa, mikä Microsoft käytti siihen, että konsolita huolletaan ilman postikuluja, ja ne vielä venytti takuuta tosi pitkälle, että vaikka se hajoisi mun parin useamman vuodenkin päästä, niin se vielä huolletaan. Kyllä. Mutta myöhemmät 360-set fiksasi tämän puolen, ja Xbox Oneissa ei käsittääkseni ole mitään näitä ongelmia. Ei ainakaan mitään niin suurin luontoisia, totta kai aina tulee maanantai-kappaleita, mutta... Joo, no, se on normaalia. Niitä nyt on kaikessa. Mut sitten, konsoli on asennettu. Konsoli on virrassa. Se on päivittänyt itsensä iltapäivän tai yön ajan. Kaikki on nyt hyvin ja sulla on pädi kädessä ja sitä mennään katsomaan, että mitäs tämä laite on syönyt, miltä se käyttöliittymä näyttää. Musta se näyttää hirveältä. Mä oon samaa mieltä. Se on niin metroa kuin olla voi. Mä en ole ikinä ollut suuri metron ystävä. Käytän Windows 8.1 pöytäkoneessani. Mutta ensimmäinen, mitä mä tein, oli asensin semmoisen pienen lappuohjelman, mikä jemmaa kaikki metrokäyttöliittymät hevon helvettiin ja palauttaa takaisin start-menun. Valitettavasti se ei Xbox Oneilla onnistu. Niin, jo pelkästään 360-sellä, niin eka UI siinä oli tosi hyvä ja selkeä. Ja joka kerta, kun Microsoft on päivittänyt 360-UI:tä, se on muuttunut hankalammaksi ja sekavammaksi. Ja sieltä on poistettu asioita, poistettu esimerkiksi lajittelusta asioita, mitä mä käytin säännöllisesti, ja sitten, että mitä helvettiä, missä on mun mahdollisuus määrin lajitella ostamieni pelejä sillä tavalla, kuin mitä minä aiemmin halusin lajitella. Ja nyt mennään sinne etusivulle, tai kun konsoli käynnistyy olla etusivulla, siellä on paljon asioita, ja kun mennään ylös alas sivuille, sieltä tulee minun mielestäni hyvin sekavalla tavalla eri asioita. Kyllä. Ja kaikki on kätketty viiden alavalikon taakse ja kaikki on erillisiä appeja. Jos haluaa katsoa friend-kaverilistaa, niin pitää käydä sitä erillinen kaverilista-ohjelma. Ja... No okei, näihin on tulosmuutoksia. Tiettävästi lokakuun tämä järjestelmäpäivitys korjaa näitä juttuja esimerkiksi kaverilistatoimin sen jälkeen järkevämmin. Eli peukkua siitä, että asioille tehdään jotain, mutta ikävää, että asioille pitää tehdä näin paljon jotain. Ikävää, että asioille on tehty niin paljon jotain, että ei vaan niin kuin mennä järkevään suuntaan designissa. Siellä on liian moderneja designereita. Siellä on joku kaveri yläkerrassa päättänyt, että kaikki UI on tästä lähtien yhtenäisiä. Kaikki on metroa, koska halutaan myydä tablettia, puhelinta ja kännykkää ja Xboxia. Ja kuvitellaan, että se sit on tämmöinen yhtenäinen ja kiva käyttökokemus. Mutta ongelma on vaan se, että kukaan ei tykkää metrosta. Mm-hmm. Ja esimerkiksi Store. Niin se on... Se on niin hirvittävän paljon huonompi kuin 360 Store. Vaikka Xbox One Storessa on paljon yhtäläistä PlayStation 4 Storen kanssa, niin nelosella Store on mun mielestäni jonkin verran selkeämpi ja helppokäyttöisempi. Siinäkin oli omat ongelmansa, tosi huonoja ja hölmöjä ratkaisuja. Niitä on korjailtu, se on nyt parempi. Mutta Xbox One Store on niin sekava ja vaikea käyttöinen verrattuna nelosenkin storeen, että esimerkiksi mä tässä
yksi päivä rupesin katsomaan, että onko tullut mitään demoja. Mm-hmm. Haluaisin ladata Xbox Onelle kaupallisten pelien demoja. Mä menen storeen, games. Menen siellä oikealle päin valikkoa, etsin, että missä täällä on game demos. Mm-hmm. Ja sitten sieltä löytyy, siellä on vielä, oliko se popular game demos. Okei, popular game demos. No, mennään sitten siihen. Sieltä täytyy sitten mennä ihan alareuna ja sieltä semmoinen alareunassa oleva täppi, napauttaa sitä ja sitten tulee popular game demos, jossa sulla on listattuna ladattavia pelidemoja niiden suosittuimmuusjärjestyksen mukaisesti. Ei esimerkiksi, että mitkä on uusimpia demoja. Et voi, ei pysty järjestelemään niitä. Sama joka hemmetin paikassa. Kyllä. Se on niin ikävä ja epäselvä käyttää. Näin on. Ja henkilökohtaisesti mulla on vielä sitten se, mitä mä tässä olen miettinyt monen otteeseen, koska mä ostin Kinectin tämän Xboxin, että miten hyvin se käyttöliittymä toimii Kinectillä. Että periaatteessahan, jos sitä pystyisi käyttämään semmoisesti kivasti koskettelemalla ja osoittelemalla, niin isoja taileja, niin sehän olisi ihan kivaa. Mutta ainakin pädikäytössä se on todella kankeata ja todella tuskallista. Jotenkin mun on vaikea silti uskoa sitä, että eleillä, kyllä eleillä voi sille haitella sivuja ja nostella sillä alhaalta, mutta onko mä niin vanha, että mä näen sen jotenkin täysin kummallisena tapana käyttää konsoli? Todennäköisesti. Ehkä tää on se meidän sukupolven Those Damn Kids -hetki. Joo, nuoriso käyttää sitten eleillä tosi sulavasti. Tää on paljon nopeampaa näin. Tosin mä veikkaan, että enäkään kyllä metrosta tykkää. Ei nuorisokaan niin hullu ole. Ja samaten sitten storesta ylipäätänsä kaikki on niin vaikea löytää pelien lisäsäliä. Mä niitäkin yritin katsella, mitä löytyi. Sekin oli vaikea. Musiikki, leffat, normaalit appsit. Nekin oli jotenkin ikävästi. Ei nyt kerta kaikkiaan vaan sen, että en tykkää siitä storesta. En. Et se tulee väkisinkin mieleen, että Microsoft lanseerasi saman tien nämä Smart Glass-juttunsa, eli tämmöiset tabletti- ja älypuhelin- ja tietokoneohjelmat, niin pystyy myös käyttämään storea ja etäkäyttämään tavallaan sitä konsoliaan. Mä pikkusen testailin sitä Smart Glassin Android-versiota. Se tuntuu ihan toimivalta. Pystyy etsimään paremmin ja myös asentamaan etänä tavaraa konsolille ja muuta hauskaa. Mutta sekin on vähän outoa, että tämmöiset, että on jemmattu vain johonkin älypuhelin-appin taakse. Just. No, mä en ole vielä Xbox Onella Smart Glassia tullut käyttäneeksi. 360-sellä käytin ja totesin, että siellä se oli aika hyödytön. Yritin eri pelien eri second screenejä käyttää ja ne, mitä löysin pelejä, mitkä tukee sitä, niin niissä se tuki oli tosi huono. Second screenit oli tosi kehnoja ja ei paljon ilahduttanut. Ja kaiken lisäksi niitä tuntui olevan Euroopassa saatavilla huonommin kuin Jenkki-sovellutuksi. Joo. Perus. Perus. Mutta se oli silleen hauska detalji, että kun ostaa pelin digitaalisesti ja lähtee lataamaan sitä, tai lataa pelidemo, niin se osaa priorisoida sitä, mitä se lataa. Et kun Forza Horizon 2 demo oli latautunut jonkun matkaa, sitä pääsi pelaamaan. Forza 5 muutama päivä sitten rupesi päivittämään itteensä 8 gigan päivitys. Kun se oli päivittänyt 29%, niin pääsi pelaamaan. Mm-hmm. Ja sitä pelatessa, jos sitten yritti ottaa jotain autoja, mennä johonkin sellaiseen osaan peliä, mikä ei ollut vielä päivittynyt, niin se pyysi odottamaan hetken, että mäpäs päivitän just tämän kohdan just nyt. Ja pikkuhetken odottaa se, lataa sen, asentaa, pääsee käyttämään. Se tosi fiksusti, fiksua latauksen priorisointia ja kaman asennusta. Se on tosi hyvä. Kyllä. Mikä kertoo siitä, että Microsoftilla on mietitty nämä tavallaan backend-hommat aika hyvin, että siellä taustalla pyörii hyvää teknologiaa ja hyviä ratkaisuja, mutta se, miten nämä tietoja esitetään käyttäjälle, se käyttäjän kokemus on, niin se kaipaa vähän tuunaamista. Toki hyvä uutinen on se, että sitä pystyy tuunaamaan, jos taustalla kaikki on kunnossa, niin mikään ei estä tekemästä parempaa käyttöliittymää. Se olisi hienoa, kun tulisi vaihtoehtoisia käyttöliittymiä. Mm-hmm. Kauppata, osta tästä. Niin. Ei sanota tollaisia ääneen. Lataa tästä ilmainen vaihtoehtoinen käyttöliittymä. Mm-hmm.
Nyt kun sä oot sanonut sitä, nyt se tapahtuu. Parempi käyttöliittymä 995. Paitsi jos on ollut Gold-tili. Paitsi jos on Gold-tili. Joo, niin taustalla asioiden tapahtumisesta. Konsolissa on moniaja. Kyllä. Ootko käyttänyt? En hirvittävästi. Tiedän, että se on olemassa, mutta koska mulla ei ole mitään vedetty, mitään TV-piuhoja tai muuta sitä kautta, enkä jaksa käyttää tabletin omistajana mitään, sen omiin nettiselain mitään muuta, niin ei ole tullut kamalasti käytettyä. Kerran käytin, koska mä yritin etsiä informaatio siitä, että miten mä saan unpinnottua kamalan määrän turhaa paskaa ja Skypea ja muuta boksin käyttöliittymästä. Piti käyttää omaa nettiselain, kun en jaksanut hakea tablettia repusta. Hyvin se toimi. Sulla oli tullut liikaa tavaraa sinne. No siis, kun käynnisti konsoli ensimmäisen kertaan, siellä kaikki Skypeit ja jotkut Microsoftin SkyDrive-jutut ja TV-katselujutut ja TV-ohjelmalistaukset ja muut suoraan pinnattuna sinne. Mä semmosia haluan tai käytä. Haluan sinne ohjelmat, että mä käytän aktiivisesti ja usein ja loput tyhjäksi. Yritän muistella, että mikä se oli se termi, mitä, miksikä Snap oli suomennettu. En muista sitä täällä Microsoftin launchitilaisuudessa esiteltiin ja siellä herra markkinointijohtaja esitteli erittäin jouhevasti konsolin moniajo-ominaisuuksia ja sitä, että miten voi pelin taustalla siellä ruudussa voi näkyä pieni TV-kuva samalla kun toinen pelaa, se on just sitä varmasti mitä halutaan tehdä, että katsotaan postimerkiltä telkkaria samalla kun pelataan tai muuta. Mutta onhan se nyt ihan kiva ajatus sinänsä ja ei moni ajossa sinänsä vika, jos nyt ei se olisi hirveästi tehoja tai resursseja. En tiedä paljonko se nyt vaatii. Mutta koen sen kyllä vähän hyödyttömäksi, koska mä haluan pelikonsolillani pelata. Sepä se. Microsoftin visio oli se, että tässä on se yksi olohuoneen laatikko, miten kautta kaikki menee, kaikki tapahtuu. Niin sitten vaan tehtiin uhrauksia tämän vision alttarilla. No se kyllä, että onhan se kaunis ajatus, jos se tukisi kaikkia mahdollisia maailmanlaitteita ja tukisi kaikkia digibokseja, tukisi suomalaista standardia digibokseista, tukeeko se suomalaa tätä Suomen systeemiä. Joku taisi olla, että joku TV-kaiti tulee Suomeenkin, mutta kaikilla aika omalla kohdallani tosi turhaksi kaikki nämä viihdesälä. Kyllä. Yritykset, mitä siihen on tarjottu. Realistisesti ihan se, mitä useimmat todennäköisesti tulee käyttämään, on Netflix ja muut tämmöiset palvelut, mitkä, okei, ne toimii hyvin. Esimerkiksi Xbox Onein Netflix-appi tuntuu paljon paremmalta kuin 360. Se on kyllä hyvä, sillä on tullut jo katseltua asioita. Ja monia johan tarkoittaa tietysti sitä, että kun sä katsot Netflixillä leffaa, niin konsoli voi ladata sieltä päivityksiä ja pelejä taustalla. Onko siitä muuta hyötyä? No, Game DVR, jos hyppää, niin sehän tietysti tarjoaa moniajua. Voit nauhoittaa pelivideoita ja sitten upata niitä pitkän odotuksen ja pitkän kääntämisen jälkeen nettiin. Ja sen mitä katselin, niin taitaa olla kohtuullisen vilkaskin tämä pelivideoiden tekemisen uppauskene. Todennäköisesti. Oikeasti niitä tuuppaa sinne paljon, mutta ihmettelin, että kenellä siihen on aikaa ja energiaa, koska se on niin helvetin hidasta. Se pakkaa videoita niin pitkään, se uppaa niitä niin pitkään. Ei nyt oikein. Ja tiettävästi myös nauhoittelee niitä hyvin innoissaan. Esimerkiksi Peggle 2. vissiin tulee aika nopeasti aika monta kymmentä gigaa pelivideoa, kun se nauhoittelee niitä highlightteja vähän innokkaasti. Eli automaattisesti. Ja huvittavasti esimerkiksi Maddenissä piti olla semmoinen ominaisuus, että kun sä teet touchdownin, niin se nauhoittaa sen touchdownin valmiiksi. Voit laittaa sinne nettiin videoon, että teinpäs maalin, huhuu. Okay. Mutta ilmeisesti mä en tiedä, bukasko se ominaisuus vai mikä, mutta kaveri testaili sitä ja se nauhoitti ainoastaan touchdownit, mitä tehtiin sitä kaveria vastaan. Että tämmöinen boksi häpäisee käyttäjänsä ominaisuus. Mutta yksi juttu, mistä pidän oikeasti kovasti, on tämä suspend-ominaisuus. Eli kun mä sammutan, mulla on peli käynnissä, sammutan boksin, kun mä käynnistän sen uudestaan, niin se peli jatkuu prikulla siitä kohtaa, mihin mä sen lopetin. Millä on myös omat haittansa. Testailin NHL 15 arvostelua varten ja huomasin, että tekoälyllä on tapana pelata vähän halvasti ja suoraan sanoen ehkä vähän huijata. Ja hävisin, oli 4-1 tappio, rupesi peli ottamaan siinä määrin päähän, että ennen ohjaimen heittoa päätin sammuttaa virrat konsolista ja kävellä pois. Ja
palasin monta tuntia myöhemmin takaisin konsolin tarkoituksena tehdä jotain ihan muuta. Konsoli käynnistyy ja peli on edelleen 4-1 ja taas lähti vielä käyrä eksponentiaaliseen nousuun välittömästi. Palaa takaisin V-käyrän aiemmalle kohdalle. Kyllä. Ja jatka tästä. Mutta voidaan kuvitella, että jos joku on vähän fiksumpi ja aikuisempi eikä reagoi tilanteisiin näin, niin ehkä se on myös joskus ihan hyvä ja kiva ominaisuus. Sen teoreettisen hyötykäytön katselin moni ajolle, että jos sä pelat netissä, jos sä oot jonkun pelin lobbyssä, odottelet peliseuraaja, ja siihen menisi normaalisti pirusti aikaa, ja sulla vaan on sitten se peli siinä ruudussa, ja sä vaan oot siinä, että tuleeko nyt joku, niin että oikeasti voit lähteä tekemään jotain muuta sillä aikaa surffaamaan konsolin nettiselaimella tai katsoa jotain TV-sarjaa 5 minuuttia TMS, ja jos tämä on, mulle teoreettista en ole vielä sitä käyttänyt, mutta ilmeisesti konsolisten osaa sanoa sulle sinne kesken, sen TV-ohjelman katsomista, hei nyt peli alkaa, nyt löytyy tyypit, nyt on täys lobby, tuu takaisin tänne. Ja se on hyvä edis. Kyllä, se on erinomaisen hyvä edis. Se on myös jotain, mikä on yleistynyt PC-pelimaailmassakin, esimerkiksi ihan World of Tanks, jos sen minimoi alt-tabilla siinä aika korottelee vaikka peliseuran löytymistä, niin se ikoni rupeaa vilkkumaan tietyn värisenä sen mukaan, mitä sen pelissä tapahtuu. Hyviä ideoita, minkä suosisi yleistyvän ihan koko alan laajuisesti. Mutta silti, jos ajatellaan tätä moniajoa yleisellä tasolla ja sillä tasolla, mitä mä oon sitä käyttänyt, eli lähinnä kokeillut ja todennut itselleni pääosin tarpeettomaksi, niin mä voisin sen moniajon vaihtaa PlayStation 4 padin sarenappiin. Mm-hmm, kyllä. Koska se, että pleikka 4 saa vaan napattua kuvakaappauksen juuri siitä pelin tilanteesta tällä hetkellä. Se on niin hyvä. Kyllä. Ja todennäköisesti jotain samankaltaista on tulossa myös lokakuussa Xboxille. Luin jotain, että jonkun napin tuplapainallus aloittaa jonkun videotallennuksen tai ottaa kuvakaappauksen tai jotain muuta. Mutta mä olen henkisesti siinä tilassa, että Xbox One ei ole ilmestynyt Suomessa, niin jotenkin semmoitis puolet ajasta menee kaikki asiakäsittelevät uutiset vaan ohi. Aivan. Ja niin se tosiaan, että se Game DVR on sinänsä hyvä, mutta kun se pitää niin erikseen sieltä appseista käydä hakemassa, jos ei ole odottamassa siellä etusivulla valmiiksi. Että se lähti suoraan vaan tuplapainalluksella tai mielellä yhdellä painalluksella käyntiin, se olisi todella hyvä. Se kyllä helpottaisi sen käyttämistä huomattavasti. Mut katsotaan tuleeko. Mikä meidän yleinen mielipide käyttö liittyvästä nyt nykykunnossaan ja tähän asti on? Mun on henkilökohtaisesti ikäväkseni pakko todeta, että pelkku alas. Mennään sitä nämä aiemmat asiat, mitä me ollaan tähän mennessä mieltä. Eli Kinect. Kohautan olkapäitäni, koska en omista Kinectiä, enkä ole sitä vieläkään kamalasti käyttänyt. Joo. Mä mietin toissapäivänä, että nyt mä voisin käyttää Kinectiä, mutta oli sellainen pieni ongelma, että siis ensimmäinen kerta sen jälkeen, että minä käyttäisin Kinectiä oikeasti, sen käyttöönoton jälkeen, sen jälkeen kun laite on katsonut mun naamaan, että tolta toi dude näyttää, että se jos menee kameran edestä, niin logataan se sisään. Mut pelasin Forzaa, katsoin, että ai niin, täällä on tää Kinect-tuki, että tämähän olisi ihan kiva, että voisi käännellä päätä, koska Forza 5 on tämä pään seuranta. Kyllä. Pystyisi tekemään asioita. Ongelma on se, että mun pelituolini on sellainen matala lattialla oleva tuoli. Mun Kinecti on tuolla noin, TV-tasolla ylhäällä, kun pitäisi laskea se siihen telkkarin alareunaan. Jää kokeilemaan, että okei, no, mä voin olla Kinectiin jotain tällaista, koska ei nyt osaa siihen sanoa. Konsolin asennuskäyttöönotto, yleinen fiilis. Se oli helppoa ja mutkitonta. Okay. Ja mulla myös surullisen kuuluisa päivitys latautuu todella nopeasti, eli sekin meni mukavasti. Joo. Käyttöliittymä, Store. Peukku alas, kyllä, mutta potentiaali on peukun nostamiseen. Tehkää se. Joo. Moniajo. Paperilla ehkä kiva juttu, mutta henkilökohtaisesti mulle aika hyödytön. No okei, okay. Moniajossa voin antaa peukun ylöspäin sillä, että se osaa priorisoida latauksia ja pääsee kesken latauksen pelaamaan, että säästää aikaa. All right. Sitten no, Smart Glass. En ole käyttänyt. Ihan jees, mutta ei mikään semmoinen killeräppi.
kun on puhuttu. Mm. Tosin vissiin siinäkin olisi tätä potentiaalia, esimerkiksi tarinat on kertonut, että katsoo HBO:n appin kautta 360-sella vaikka tota Game of Thronesia tai jotain muuta, niin se Smart Glass osaa synkata siihen ja selittää, että tämä tyyppi tässä on tämmöinen ja tämmöinen ja nyt ollaan kartalla tuolla päin ja muuta tämmöistä tosi hyödyllistä ja kivaa. Se kuulostaa kyllä aika hauskalle. Eli jos tämmöiset realisoituu yleisemminkin, niin peukku nousee kyllä ylös. Okei. Okay. Vähän softasta. Xbox Live. Minkälainen on Xbox Live tänään Xbox Oneilla? Mun mielestä aika samanlainen kuin aina tähänkin asti, eli laadukas ja toimiva. Mun mielestäni edelleen se parempi konsoleiden verkko- ja yhteisökaverijuttu. Se toimii ja se on hauskaa sinänsä, että nyt saa nykyään, no onhan sitä saanut jo vuoden ajan, ilmaisia pelejä Gold-tunnosta vastaan, vähän niin kuin PlayStation Plusassa. Mm-hmm. Joo. Joo, niin, no, ja se miten plussaan tuli kuukausimaksullinen modinpelu, vähän niin kuin Xbox Liveissa, nämä palvelut lähestyy toisiaan tälleen palvelullisella näkökulmalla, mutta kyllä mustakin Live on edelleen palveluna sille toimivampi. Ja yhdestä asiasta tähän Games for Goldin liittyen on pakko vähän nostaa peukku alla, laittaa peukku alaspäin. Nimittäin se, että vaikka sitä Games for Gold on ollut Suomessakin olemassa edes kuin pitkään, niin Xbox One-pelejä ei yksinkertaisesti pystynyt lataamaan tai hankkimaan ennen kuin se konsoli oli virallisesti julkaistu täällä. Ja tietysti jälkikäteen niin aikaisemmin julkaistuja pelejä ei enää haltuunsa saa, joten se on vähän tyhjä arpa meidän kannalta. Joo, eli siinä on jo 20 peliä jäänyt saamatta. Mm. Kirotut jenkit ja britit. Kyllä. No, ei otat kuin itkeä ja valittaa. Mm-hmm. Ja niinhän me tässä tehdään. Joo. Isot miehet. Kyllä. Oliko tästä nyt muuta? Mä melkein olin sanomassa äsken jotain, mutta unohdin. Keskeytin tylysti. Live. No Live toimii, siinä on hyvä moninpeli. Siellä on kaverihaut ilmeisesti Xbox Oneilla parantuneet aiemmasta. Ainakin algoritmit, millä niitä tehdään. Että onhan pojilla ollut pojilla ja tytöillä aikaa muutama vuosi koodata niitä lisää. No. Kaverilistan koko on myös kasvanut huomattavasti. Se oli ennen vissiin maksimi 100 ja nyt se on huomattavasti suurempi. Joo, ja sitten voi olla seuraajia. Tyypit vaan seuraa sinua. Kyllä. Se on hyvä feature. Mm. Ei tarvitse, se oli aikaisemmin taas tämmöinen ehkä vähän meidän juttu, mutta just semmoinen, että tulee päivässä useita kaveripyyntöjä tuntemattomilta tyypeiltä. Ja sitten ei tavallaan haluaisi olla tyly ja pistää blokkiin vaan, mutta kun ei tosiaan myöskään haluaisi kaverilistaa täyteen ihmisiä, ketä ei oikeasti tunne. Mm. Se on ihan kiva, jos joku on kiinnostunut seuraamaan, mitä sitä oikeasti tehdään, niin seuratko ja niin poispäin. Aivan, vähän niin kuin Facebookissa. Vähän niin kuin Facebookissa. Sielläkin on tämä follow-mahdollisuus. Niin, ja Live ja internet ja pilvi. Pilvisavet. Pilvi, yleisestikin ihan siisti juttu, mutta jälleen kerran taas, että pilvikin on vähän ollut tämmöinen huonosti selitetty ja huonosti markkinoitu. Sit on vähän tullut taas tämmöinen internet-meemi ja buzzword, vaikka se oikeasti mahdollistaa siistejä juttuja. Se on, kun jos se Xboxillakin tapahtuu taustalla ja peleissä tapahtuu taustalla, sä et näe, mitä siellä tapahtuu, mitä se pilvi nyt oikein aikaan saa siellä. Ilmeisesti se nyt sinne on siirretty laskentaa, kaverihakusysteemejä ja niin poispäin huomattavasti enemmän mitä aikaisemmin. Ja Forza 5 ja Horizon 2, tämä Drivatar, niin sehän on niin nerokas systeemi. Se on tullut tässä jo todettua, että se toimii niin hienosti. Joo. Eli Forza 5, se miten peli kokoaa dataa sinusta, kun sinä ajat Forza 5 tai Horizon 2, lähettää sitä ajodataa internettiin, Microsoftin pilveen, jossa sitten kodet laskee, tekevät tekoälykuljettajaa hiljalleen tästä sinulla tulevasta ajodatasta ja jakavat sitä sitten kavereille ja tuntemattomille. Kyllä. Ja sitten mitenkä mullakin on Forza 5:ssä kaiken näköisiä ihan liian tuttuja ihmisiä, joiden kanssa ajaa kilpaa. Kilpailusta kilpailija voi hemmettiä totta päähän, kun muutamat tyypit aina siellä on. Ja voi että tämä V2 Mikko, niin perhana, kun se aina se jää ekalla kierroksella taakse, mutta sitten se tokalla kierroksella tulee kolkkimaan ja yrittää ohitse. Se on semmoista henkilökohtaista hyvää fiilistä. Mm-hmm. Se toimii. Kyllä.
Ja tokihan se mahdollistaa myös kaikenlaisia muita hauskoja juttuja, esimerkiksi tämä, että kaikki pelipalvelimet ja muut on virtualisoitu. Eli ei ole enää semmoista ongelmaa, että ihan tämmöisessä hatusta vedettynä vaikka Titanfallin serverit täytyisi pyörittää tyhjänä jossain serverihuoneessa, vaan silloin kun ihmiset haluaa pelata Titanfallia vaikka 6 vuoden päästä nykyään tästä hetkestä, niin periaatteessa sen pitäisi olla mahdollista vaan pyörittää virtuaalipalvelin pystyyn tarvittaessa ja pelit kehiin. Ja näinhän Microsoft on myös luvannut, että tulee tapahtumaan, että toivottavasti lupaukset pidetään. Toivotaan parasta ja vältytään myös GameSpailta. Vältytään myös GameSpailta, mikä on aina hyvä juttu. No, Twitch on ilmeisesti ollut kanssa aika suosittu siellä. En ole itse katsellut enkä striimannut, mutta en. Ilmeisesti. Se on nykyään juttu, että kaikki striimaa ja kaikki katsoo striimejä, niin se on ihan kiva, että se on integroitu suoraan konsoliin, jos ei tarvitse vetää mitään ulkopuolisen raudan tai PC:n kautta mitään kuvavientiä tai muuta, voi suoraan pistää nettiin konsolista video. Se on hyvä juttu. Vähemmän esteitä aina parempi. Joo. No, kyllähän se omalla tavallaan... No, en tiedä, kyllä sieltä varmaan jotain Twitch-pleikkaria, Twitch-Xbox-julkiksia tulee, kun nämä pelaa tosi hyvin, tai nämä on tosi hauskaa, tuleeko sieltä nyt ne tyypit, jotka meidät korvaa pelimediassa, että nämä tyypit vaan on ekoina pelaamassa, ja ne kommentoi niin hauskasti ja vauhdikkaasti pelejä D1:stä eteenpäin. Että kyllä. Se on tulevaisuus. Näin on. Pelaamiseen. Padi. Tykkään kovasti. Viime sukupolvella mun mielestäni Xbox 360 pädi oli selvästi parempi kuin Pleikkari 3 pädi. Nyt ero on tasoittunut. Pleikkari 4 pädi on oikeasti todella hyvä. Se on. Ja nyt mä oon itse käyttänyt myös PC:ssä Pleikkari 4 pädiä haksaroitujen apuohjelmien kautta pitkään. Okay. Mutta esimerkiksi Microsoft julkaisi nyt ihan viralliset ajurit Xbox One-ohjaimelle PC:llä tuossa kesän aikana, että se toimii ihan kuin heittää USB-johdon kanssa kiinni koneeseen, niin toimii kuin junapessa. Ai hitsi, toi onkin tosi hyvä, koska 360-sen padihan on ollut kaikkein paras padi PC:llä, PC-peleissä, ja se käytännössä aina, jota on tuettu tarpeeksi hyvin, riittävän hyvin joka pelissä. Ja se PC:n omissa padeissa on just se hauska feature ollut aina, että se joko toimii tai ei toimi. Se saattaa olla Windowsille tarkoitettu padi, se näkyy Windowsissa hienne, mutta peli ei tue sitä rajapintaa, mitä juuri tämä pädi käyttää. Voitto. Se on hyvä pädi. Mä ehkä tykkäsin enemmän siitä edellisen padin muotoilusta omaan käteeni, mutta toisaalta sitten tuossa on kiva, kun siinä on akkuslotti ujutettu pienempään tilaa. Se tuntuu pienemmältä ja on silleen käteen sopivampi siinä mielessä. Toisaalta sitten vähän kaipaan sitä, että minulla on 360-sen padilla näppäimistö. Se on hirvittävän hyvä laite, etenkin silloin, kun haluaa lähetellä Xbox Liveissa tekstiviestejä ihmisille. Tai vaikka kirjoittelee arvostelupelien koodeja liveen, knack. Se on vähän helpompaa pikkunäppiksestä kirjoittaa niitä kuin sieltä virtuaalinäppäimistöltä. Kyllähän sen voisi PC:lläkin tehdä, mutta kun ei nyt aina. Joo, niin paljon hyvä ja toimii PC:llä. Ja... Joo, itse tykkäsin myös siitä, että tärinät tuntui kohtalaisen munakkailta. Pelasin Forza Horizon 2 demoa ja kun ajaa viinipellon läpi ja ohjaan tärisee mukavasti vähän semmoittis eri suuntiin ja ruutu pomppii ja hyvät äänet siihen päälle. Se tuntuu vaan oikeasti niin uskomattoman tyydyttävältä ja hyvältä. Ja just ennen kaikkea se, että ensinnäkin ohjaimessa itsessä on hyvät rumblet vai kuka sitä rumble-tavaramerkin nyt omistaa tänä tärinät kuitenkin. Ja sitten onko se haptiset liipasimet, niin se on tosi hyvä. Kyllä. Siihen ihastuin jo viime vuonna Gamescomissa, kun ajeli Forzan jotain ennakkoversiota. Lähti ajelee ja liipasimet tärisee eri voimakuuksilla, eri tavalla. Ajeltaan oikeanpuoleisen kantin kautta ja siinä oikea liipasin tärisee, ohjain tärisee. Just se tuntuma, mitä siihen saa, se on aivan mahtava. Se on nerokas keksintö. Ja tämä on taas niitä juttuja, että vaikka Microsoftilla on ollut omat ongelmansa ja tullut paskaa niskaan monesta suunnasta, niin taas yksi tämmöinen perusjuttu on kunnossa ja potentiaalisen hyödyntämiseen ja hyvin juttuihin olemassa silläkin saralla. Kyllä. Ja se liipasin on nyt oikeasti muutakin kuin se aseen liipasin, se on off.
ammutaan yksittäislaukauksia tai sarja, että nyt oikeasti saa sitä niin tarkkaa palautetta peleissä, jossa sitä on mahdollista saada, jossa sitä voi hyödyntää. Kyllä. Ajopelien ystävillä on hyvät ajat siinä mielessä nyt niilläkin, jotka pelaa pelkästään padeilla. Rattikuskithan on sitten asia erikseen. Kyllähän Xbox Onelle varmasti on jo ratteja. On tiettävästi, mutta ei varmaan vielä hirveän monta ja ei varmaan vielä hirveän halvalla. Joo. Adekin taitaa ajaa edelleen padilla. Mm-hmm. Samoin Kalle ajaa padilla. Ainakin Forza 5 arvostelusta päätellen. No, odotellaan. Jännittävää ääni. Kyllä. No, ei ole tulipalloa mitenkään. Joo. Okei, padi on hyvä ja se toimii ja niin poispäin. Padista voidaan mennä peleihin. Olisiko nyt hatu aika? Kyllä. Oi, elämä näyttää heti huomattavasti positiivisemmalta kissa päässä. Kyllä. Kissa ja kummat. Kissa. Mau mau. Mau mau. All right. Pelit. Pelit. Multiplattareista vai Xboxista? Aloitetaan vaikka multiplattareista. Okei, niitä nyt on jotain. Titanfall. Toimii, näyttää Xbox Onella huomattavasti paremmalta kuin Xbox 360-sellä. Mun suosikkialustani on edelleen PC, koska mä nyt vaan tykkään räiskiä hiireen näppäimistön kanssa. Ei vaan pädiohjaus ei ikinä tuntunut mun mielestäni niin hyvältä, että viittisin vaihtaa. Joo, Titanfallista Kalle oli pelannut sekä 360 että Xbox One-versioita, ja hän kommentoi, että 360-sellä pelaaminen on lähitaistelua. Ne on niin kuin kaksi eri peliä. Mm-hmm. Että siinä ei, tekniikka ei sillä tavalla tuonut suuria muutoksia periaatteessa, mutta se, että Xbox One piirtää maisemat lähempää ja vähän epätarkemmin, ihmiset pelaa sitten paljon enemmän kontaktipeliä. On taas Xbox Onella sitten maisemat tekee kauempaa, kaukaakin tekstuurit on tarkempia ja ihmiset pelaa siellä sitten semmoista pitkän matkan peliä. Joo. Se oli kiinnostava yllättävä käänne. Joo. Itse en kyllä näistä muista peleistä oikein osaa sanoa, että NR 15 kokeilin demo ja niin ja FIFA 15 urheilupelejä, en minä ymmärrä niistä yhtään mitään. Hyvältä näyttää, hyvin pyörii, toimii hyvin. Battlefield 4, Assassin's Creed 4, Destiny, on kai nämä nyt on aika lailla samaa tavaraa. Joo, et tokihan yleisesti se kuvio tuntuu olevan vähän se, että Xbox One-versiot on pikkusen joskus vaisumpia kuin Pleikka 4, mutta erot on tasottumaan päin. Erot on tasottumaan päin. Tästähän kyllä voidaankin nyt sitten kommentoida nimenomaan, palata vähän Kinectiin. Mm-hmm. Et osa tästä näistä aiemmin olleista eroista on ilmeisesti ollut sitä, että koska Kinectille on varattu graffa ohjaimesta aikaa 10% tehoista kiinteästi varattu, niin sen takia Xbox-peleissä oli vähemmän resoluutiota kuin Pleikka 4-peleissä. Ja nyt kun sitten Microsoft teki päätöksen, että ei laitetaan Kinect valinnaiseksi ja annetaan tarvittaessa kehittäjille sammuttaa Kinect ja ottaa kaikki sille varattu muisti ja prossa ja näytönohjaana aika pelien käyttöön, niin ollaan samassa tilanteessa. Joo, on myös tietysti syytä merkitä, että konsolitehot ei ole mun tietääkseni ikinä ratkaissut konsolisotaa. Mm-hmm. Voidaan väitellä siitä, mikä konsoli on ollut missäkin sukupolvessa tehokkain, mutta ei se ole ikinä ollut ratkaiseva tekijä, vaan peli tain ratkaisee. Nimenomaan. Kyllähän sillä nyt voidaan väittää, että jos toinen peli on 1080p ja sama peli toisella koneella 900p, niin kyllä se nyt internetin sotureille antaa ammuksia, millä voidaan dissata ja vääntää, vaikka se ei sitten itse peliin ja pelattavuuteen mitenkään vaikuttaisi. Toki. Mutta niin kauan kuin on hyvä peli, niin ei sillä ole ainakaan minulle muuta. Näin on. Ja niin, näitähän oli Titanfall ja Diablo 3 sellaisia, mitkä nyt sai patchissa lisää resoa. Framerate pysyi samana, mutta reso kasvoi ja
graffan tarkkuus vähän parani ja niin poispäin, tekstuurit paranivat. Että nyt sitten Xbox One ja Pleikka 4 versiot on siinä suhteessa sama luokka, samanlaisia. Jää nähtäväksi, mitä tapahtuu, kun työkalut kehittyy kummankin puolella ja kehittäjät oppii käyttämään laitteet paremmin, että voi olla, että erotasot tuli lisää tai lähtee taas karkaamaan pleikkarin suuntaan. Mutta... Voi tietysti olla se, että nyt kun molemmat konsolit on PC-t, niissä on niin... Milloin on viimeksi tai ikinä pelikonsolit olleet näin samalla tasolla, kilpailevat konsolit näin samanlaisia teknisesti? Onko ikinä? Se on aika historiallisesti uniikki juttu. Jos ajatellaan, että Xbox, eka Xbox, se oli hyllyltä otetuista PC-kamoista koottu pelikonsoli. Samaan aikaan PlayStation 2 oli ihan oma vekottimensa. Sitten tuli PlayStation 3, joka oli täysin ihmeellinen eri vekottimensa. Ja 360 oli taas huomattavan PC-tyyppinen ratkaisu. Ja nyt sitten molemmat konsolit on PC-tä. Wii U ei ole PC. Ei, mutta toki tämä on myös väistämätön seuraa siitä, kun yritetään painaa kuluja alas ja yritetään saada tarjottua konsolit järkihintaan pelaajille. Pakko käyttää standardoitu rautaa, mikä tietysti on loppujen lopuksi ehkä kaikkien etu. Kaikkien etu ja pelit on tasaisempia kaikilla alustoillaan, että ei voi enää sillä tavalla sanoa, että tuolla laitteella pelit tehokkaampia kuin tuolla, vaan päästään siihen, että tykkääksä pelata PC-llä ja hiirellä, näppiksellä, vaipadilla telkkarin edessä. Siinä suhteessa ollaan, siinäkin ollaan nyt aika jännässä tilanteessa. Kyllä. Alustalla on vähemmän merkitystä kuin sillä, että millä ohjaimella haluaa pelata. Toki, mutta tietysti ihmiset ei välttämättä ajattele asiaa ihan näin, vaan rintamalinjat on vedetty aika tiukasti ja niitä on oman puolella seistään viimeisen asti. Loppuun saakka. Mielenkiintoisia äänimerkkejä. Joo, no. Sitten näitä muita pelejä. Ryse, sinä pelasit jo PC:llä, mutta pelasitko konsolilla? En pelannut konsolilla, pelasin PC:llä, eli en konsoliversion tekniikasta kommentoi, mutta pelinä ihan tykkäsin. Hauskaa God of War-mättöä ja mukavan veristä meininkiä. Joo, mä oon pelannut konsolilla ja se on erittäin hauska ja lystipeli. Se on ainettaan parempi. Kyllä. En... Veikkaan, että aika monella ihmisellä on jäänyt sitten vähän tämmöinen väärä käsitys sen huonolle kolme demon perusteella, missä oli aika erilaista meininkiä kuin lopullisessa pelissä. Täysin erilaista meininkiä. Tässä kohtaa, käypä sinä tätä tekstiä läpi, minä käyn tekemässä selvää tuosta palovaroittimesta. Tehdään näin. Eli Dead Rising 3, mikä sopii hyvin tähän Jukan maailmanloppumeininkiin, koska siinähän jompit taas on noussut ja tuhonnut ihmiskunnan sivilisaatio ja vain yksi mies jakoavaimensa ja pupupukunsa kanssa voi pelastaa sen rippeet. Dead Rising 3 oli sinänsä taas hupaisa tapaus, että se oli yksi niistä peleistä, minkä takia mä halusin Xbox Onein. Halusin kovasti pelata sitä, odotin kovasti sen pelaamista. Ja sitten tuli arvosteluun PC-kappale ennen kuin tuli, sain mistään käsiin niin Xbox One-versiota, joten se vähän vesitty. Pelinä tykkään taas kovasti, sä oot vissiin pelannut Xbox Oneilla nimenomaan sitä. Joo, kyllä, ja se on kyllä mun suosikki peli Xbox One-pelistä tähän mennessä. Se en epäile. Okei. Kyllä nyt nämä Metro Redaxit on tarinallisesti tietysti kovempaa tavaraa, mutta Dead Rising 3 on pelinä niin kertaakin se hauska. Ja täydellinen nollailupeli, semmoinen kun vähän väsyttää ja ahdistaa, niin pari tuhat zombia vaan kappaleeksi ja elämä hymyilee taas huomattavasti paremmin. Mikä sulla oli tällä hetkellä zombia tappasaldo? Mä oon pelannut vasta vajaan viikon, mä oon jossain 10 500. No, mä en tiedä paljonko mä oon niitä listinyt, mutta kiva on ollut ja hyvin erilaisilla työkaluilla on listinyt. Ja minä en ole normaalisti keräilijän luonne. Mä en ole hamsteri peleissä. Sä oot kissa. En mä ole yleensä kissakaan peleissä. Mutta se, miten tämä Dead Rising sai mut keräämään sieltä asioita, katsomaan, että tuolla on vielä joku juttu kerättävänä, tonne pitää mennä, miten minä pääsen tuonne, tuonne. Siis se herätti minussa vaistoja, mitä minä en tiennyt itsessäni olevan. Minä en opimme jotain uutta Jukasta. Hienoa kama.
yhdessä vaiheessa kyllä tosin, kun ekoja kertoja sitä pelasi. Ja siinähän on sitten tämä erittäin joustava monin peli, mm-hmm, että voi kyllä, yllättäen kyllä tulla toisen peliin. Sitten mua rupesi ihan hirveästi ahdistava, kuitenkin toinen ihminen ihan varoittamatta tulee mun peliin. Mä en ollut vielä edes tajunnut, että näin voi tehdä, ja sitten sieltä tulee joku. Mä vietän jotain yksinäistä koti-iltaa ihan rauhasta, nyt minä tässä menen ja pelaan. Ja sitten rupesi ahistamaan, kun tuli vieras ihminen ja jutteli. Mun kävi samaa, tuli vain joku tyyppi joinas peliin ja mumisi jotain niin hiljaa, ettei sit sanoo mitään selvää, ja se vaan lähti pelistä ikinä tulematta mun lähellä, niin ehkä hän sit halusi jotain. Kyllä, me sitten siinä pelattiin ja homma luisti, mutta se oli hetken aikaa semmoinen hämmentävä kokemus, että tämmöistä tapahtuu. Kyllä, minä sitten löysin sieltä sen namiskan, mistä tämä sai otettua pois päältä. Että niitä tilanteita varten, kun haluaa oikeasti olla ihan vaan epäsosiaalinen pelaaja. Mutta se on hauska peli, kaunis peli, zombeja liiskaantuu todella paljon, todella messevästi ja veri lentää. Ja se on niin herkullista. Se on loistavaa. Tykkään kovasti. Okei, eli me molemmat tykätään Dead Risingista. Kyllä, perinteisesti ollaan tykätty ja tykätään edelleenkin. Ja se on, mä voisin väittää tässä kohtaa, että sarjan paremmuusjärjestys on 3, 1, 2. Samaa mieltä. Jepa. Forza Motorsport 5 on hyvä. Asensin, kokeilin, että toimii. En ole sen enempää pelannut. Mä oon sitä pelannut, Juho on sitä pelaillut, Kalle on sitä pelaillut, kaikki on tykättyä, on pähkinöinen. Se on simulaattori, jota on mukava ajaa. Mulla varmaan tulisi tosi pahasti kuono, jos minä lähtisin ihan kunnon nettikisoihin. Ja viimeksi kun on PC:llä ajanut autosimulaattoreita kilpaa verkossa, niin on tullut niin pahasti turpiin, ettei mitään rajaa. Noita tossa on. Tuo on jotenkin sellainen, että siellä vaikka ei pärjääkään parhaimmille mitenkään, niin siellä on silti kiva ajaa verkossa. Mm-hmm. Yksin pelit toimii hirveän hyvin, haasteet, kampanjat, turnaukset, mitä siellä on, ne toimii tosi hyvin. Autoja on jo aika paljon, ratoja, sitä 13 tai jotain, ratoja ei ole niin hirvittävän paljon, mutta on kumminkin. Se on niin sulava ja nopea ja hyvän näköinen ja hyvän tuntunen ajaa, että kyllä nämä Forza-tyypit tietää, mitä ne tekee. Turun 10 kaverit osaa siis hommansa edelleenkin. Ne osaa. Samoin Playground Gamesin tyypit tuossa Forza Horizon 2:stahan tuli demo. Ja joo, sitä mäkin testailin ja näytti hämmentävän hyvältä. Se oli ensimmäisiä pelejä, mistä tuli semmoinen kunnon next gen fiilis, että tähän pystytään jo nyt, mihin pystytään sitten 5-6 vuoden päästä. No, saitillahan on luettavissa, jos ette ole vielä käyneet tsekkaamassa, niin lukekaa ensikosketus ja haastattelu Forza Horizon 2. Kyllähän te nyt jo tiedätte kaiken paremmin kuin minä, koska olette demoa voineet pelata jo paljon enemmän kuin mitä minä Microsoftin eventissä ehdin sitä pelaamaan. Mutta ehkä se haastattelu edes kertoo jotain mielenkiintoista. Ei välttämättä sekään enää uutta, mut. Ei, se on hauska ja hyvän näköinen peli, Rivatari toimii. Ja se, mihinkä mä jäin pahasti nalkkiin sitä ensikosketusta kirjoittaessanikin, oli kun huomasin, että hemmetti, täällä ajetaan Nitsassa. Mm. Ja mä oon käynyt Nitsassa ja mä ajoin siellä rantakatua pitkin ja yritin etsiä, että mistä menee se katu, mitä pitkin me käveltiin suomalaisen journoporukan kanssa hotellille ja missä erälle nimeltä mainitsemattomalle Kallelle tuli vanha koulukaveri vastaan hieman nolossa tilanteessa. Löysitkö? Kyllä mä luulen, että löysin sen. Se oli sen näköinen alue, puisto, rakennuksesta en ole ihan täysin varma, mutta asiat mätsäs sille. Ja sitten kun ajoi rantabulevardia pitkin ja katsoi sinne Välimeren aaltoja, laivoja, maisemia, niin se näytti sellaiselta, miksi mä muistelenkin sen paikan. Eli tunnelma oli vangittu ja kyllä, paikat tuntuu oikealta. Kyllä, ja ne maaseutumaisemat, rantaväylät, pienet kylät siellä meren rannalla, ne vaikuttaa oikealta, vaikuttaa hyviltä, tunnelmallisilta.
just tämä muutos, että miten Forza Horizon 2 sijoittuu todelliseen maailmaan, toisin kuin ykkönen, niin se oli semmoinen hauska lisäväritys. Niin, Forzat on edelleen hyviä pelejä. Killer's Instinctit. Tykkäsin aikanaan kolikkopelistä silleen kasuaalisti, että pelattiin sitä ennen elokuvien menoa aina silloin tällöin. En ollut siinä hirveän hyvä, mutta sehän tietysti ikään Killer Instinct se haitannut, koska kaikki sä silti tehty niitä 60 hitin komboja. Sen muuta sä uusimmassa Killer Instinctissä vähän häiritsi sitä free-to-play-rahoitusmalli, mutta tiettävästi pelin voi myös ostaa ihan kovaa rahaa vastaan silleen kunnon pelinä, jolloin saa kaikki hahmot ja muut, joten mikäs siinä? No mä en siihen pysty sanomaan mitään, vaan olen sitä pelannut. Ja varmasti juuri tälläkin hetkellä taustalla pyörii pelikuva siitä, kun mä pelaan sitä, mutta en mä nyt edelleenkään ymmärrä mitään mätkintäpeleistä. Se on vaan... Näyttää hyvältä, että siinä on luurankomerirosvo, joten... Selvä. Minä luotan tähän. Ja tulevia pelejä. Quantum Break. Kiinnostaa kovasti. Tuorempien juttujen perusteella se näyttää vähän hyvin Max Payne-henkiseltä, mutta se nyt ei varsinaisesti tietystikään huono asia, koska Max Payne nyt haluaa sitäviä pelejä. Juuri näin. Siinä on ihan selkeätä Remedy-fiilistä havaittavissa. Että on Ballet Timea, eri nimellä toki tosi ajan vääristymää, on tarinankerrontaa, vahvoja päähenkilöitä, suuria pahiksia, upeita miljöitä. Mutta sitten kun siellä päästään oikein näihin kohtauksiin, missä se oli mitä tyyppien kanssa juttelin, että kun ne on oikeasti nyt lukeneet aikafysiikkaa ja aikaan liittyviä teorioita, ajan hallintaan, aikamatkailuun liittyviä teorioita, miten ne toimii. Ja just siellä kun katsoo, kun tyyppi menee, liikkuu, toimii ja miten siellä ympärillä on aika vääristymät, että jossain aika menee eteenpäin, toisessa taaksepäin, toisessa se menee mutkalle jossain menneisyydessä. Ne efektit, miltä se näyttää. Se oli jotain ihan käsittämättömän huikean näköistä, ihan jostain 10 miljardin taalan skifi-leffasta lainattuja efektejä, josta kommentoi, että teillä on joku teidän demokooderi vähän päässyt tekemään peliefektejä ja tiipit vaan nyökkäilee. Ja mainitsivat jonkun nimen, jota en enää muista, mutta hyvää jälkeä, hyvää jälkeä. Tämä näytti hienolta, tuntui pyörivän hyvin ja siinähän tämä TV-sarja ulottuvuus, niin se olikin vähän erilainen, mitä oli alun perin kuviteltu. Tämä Quantum Break on paitsi peli, myös TV-sarja. TV-sarja tulee mukana pelilevyllä. Kaikki on kuvattu tai tullaan kuvaamaan etukäteen ja aina pelin jakson loppuessa pelaaja tekee valinta. Se voi olla hyvä valinta, huono valinta, millä niissä ei ole sillä tavalla väriä. Ei sillä tavalla, että tekee valinnan hyvyyden puolesta tai pahuuden puolesta, vaan ne on vaan valintoja, jotka voi muuttaa pelin kulkuasti johonkin suuntaan. Ja sen jälkeen näytetään sun valintaan liittyvä TV-sarjan jakso, joka näyttää tapahtumat pahiksen näkökulmasta. No, siistiä. Ja sä pelaat ehkä hyviksenä, miksikä sinä nyt itse näetkään. Mm-hmm. Ja sitten sulle näytetään, miltä nämä kaikki tapahtumat ja päätökset, miltä ne näyttää siltä toiselta puolelta katsottuna. Ja sehän kuulostaa hauskalta. Kyllä. Etenkin jos kuvaukset on hyvin ja se kuvataan vakuuttavasti ja hyvät näyttelijät, niin sehän... Ja perinteisesti Remedy on tämänkin puolen osannut, että Alan Wakeissa nämä Welcome to, mikä olikaan, Pulp-henkiset kaukut, skifi-jutut oli oikein hyvin tehty ja kiva katsottavaa ja mielelläni kattelin. Joo, no näittehän pitää nyt olla vielä vakuuttavampia, että näitte tämän Quantum Break-sarjan perusteella sitä. Ja varmaan tulee nämä aika valttikortti siinä myynnissä, ainakin markkinoinnillisesti, että osta peli, saat kaupan päälle TV-sarja. Mutta se tulee toivon mukaan kovannut. Todennäköisesti. Halo, Master Chief Collection. No, ne on haloja. Ne on haloja. Ne on suosittuja pelejä ja tunnen montakin ihmisiä, jotka on ostanut niiden takia ja Halo 5 takia Xboxin.
joten selvästikin homma toimii niin kuin pitäisikin. Joo, ja se Master Chief Collectionissa, niin se vaikutti ihan kivalta, että miten kaikkia näitä aiempiakin, uusimpiakin pelejä, niitä on tatsattu eri tavalla, päivitetty, viritetty. Master Chief Collectionissa on Halo 2 nyt remasteroitu anniversary-versioksi, eli tuotu vahvasti tähän päivään modernisoituna. Kolmonen ja nelonen on muuten vaan päivitetty. Ykköstä oli myös päivitetty siitä sen anniversary-versiosta. Tämä on tosi hieno juttu, että nyt on ekaa kertaa historian aikana kaikki Halot samalla alustalla. Se tulee varmasti olemaan monille iso juttu. Mm-hmm. Niin, Halo Viitonen. Jotkut on jo ostaneet Xbox Onein sen takia. Kyllä. Tunnen useitakin tällaisia tyyppejä. No tietysti okei, ehkä siinä oli myös Destiny ja muuta, mutta loppujen lopuksi kuitenkin oli se, että piti valita PlayStation 4 tai Xbox One, ja toisella oli Halo, toiselle ei, niin valinta kääntyi sitten Xboxin suuntaan. No tää on hienoa katsoa, miten on ihmisiä, jotka menee pelien mukaan ja fanittaa jotain niin huosti. Kyllähän me nyt tää yksi Anttikin tiedetään, joka menee GTA-sarjan mukana ihan minne tahansa, terkkoja vaan sinne. Tulee uusi GTA mille vaan koneelle, niin he ostavat sen koneen, että pääsee. Paitsi nyt tietysti, että jos tulee, että jos tulisi Red Dead Redemption vaikka Wii Ulle. Se voisi olla ihan jännä myyntipiikki. Kyllä, todennäköisesti. Siihen saisi Nintendo pikkusen laittaa hynää peli. Kyllä. Joo, sitten Sunset Overdrive, sehän on vähän niin kuin sun peli. Se on se, mitä mä eniten Xboxilta odotan, ja se on mulle vähän se peli, minkä takia mä ton itselläni ehkä ostin. Minkä takia? No, se on näyttänyt ensimmäisestä trailerista asti vaan todella hauskalta ja kekseliät peliltä, ja kehittäjät tuntien se tulee myös olemaan hauska ja kekseliäs, ja peli, joka ei ota itseä liian vakavasti, vaan luottaa siihen, että nyt ollaan vähän tyhmiä, nyt pidetään vähän hauskaa, ja se on ok. No, tää oli, kun mä sitä senkin näin siellä äskeisessä Microsoftin eventissä, niin oliko se tää tuottaja kommentoi, että he halusivat tehdä siistin maailmanlopun. Joo. Ja siltä se vaikutti. Se oli, toisaalta se tuntui ensin hirmuiselta kaaukselta ja sekamelskalta, mutta päättömältä kaahottamiselta, kuuhottamiselta, älyttömästi aseita, otuksia, mennään ja sekoillaan. Ja silti se tuntui sille täysin hallittavalta ja pelattavalta, ja sä tiesit missä mennään ja miten mennään ja miten toimita. Että se ei kuitenkaan ollut sit käytännössä niin päätöntä. Sehän näytti hirveän hyvältä. Mennään, ajatellaan, jos se on sulle se killer-appi, että jolla tavalla suuri yleisö siihen sit suhtautuu. Että Microsoftkin kokee sen killer appina, ja sitä on pidetty tosi isosti esillä. Ja keihin se sun mielestä sit puree? Onko se Insomniac-faneille vai toimintapelifaneille vai? Mä veikkaan, että tämä on vähän tämmöinen peli, että Microsoftin pitää tavallaan tehdä se yleisö, niin ne pitää myydä se pelaajille ja saada ne uskomaan, että tämä on oikeasti hauska peli ja semmoinen, mitä kannattaa pelata ja minkä pelaaminen on kivaa. Veikkaan, että se Insomniakin nimi ei tässä vaiheessa paina kaikille ihan niin paljon kuin joskus. Niin. Joo. No, kyllä mulla jäi se mielikuva sieltä pressieventistä, että porukka tykkäsi sitä kovasti, että oli siellä muitakin, mitkä meni aivan homoilla sinä siihen, että mitähän tämä nyt oikein on. Ja sitten siihen vaan oli hauska tarttua kiinni. Se oli paljon kivoja ideoita ja ennen kaikkea tosi hyvä pelattavuus, että sen voimalla, jos päästään eteenpäin ja ihmiset vakuuttuu, että tämä on hauska peli, jota on kiva pelata, joka on täydä lystiä toimintaa, niin lystiä maailmanloppua, niin kai se sitten. Kyllä. Fable Legends. Se on taas vähän tämmöinen peli, että ei oikein tiedä mitä odottaa. Periaatteessa osa Fableista on ollut mun mielestä mainettaan parempia, mutta esimerkiksi Fable 3 mun mielestä ei ole kovinkaan kummonen peli. Ja sitten Kinect Fable, peli, jota ei koskaan edes Domessa arvosteltu, koska arvostelija kieltäytyi kunniasta, kun sen jälkeen kun se oli pelannut sitä, että tähän ei vaivaa eikä energiaa käytetä. Jep. Mut
se vaikutti, mä sanon, että se on varmaan seikkailupelinä ihan ok. Ei sillä nyt Lionhead tekee edelleenkin, vaikka pääfeiblymies onkin poistunut sieltä. Eiköhän niillä nyt ole käsikirjoittajia, jotka osaa sen homman. Pelimaailma on ok, näyttää värikkältä ja kivalta. Se, mitä mulla on jäänyt esityksistä parhaiten mieleen, oli kuitenkin monin peli. Se, miten kun tulee niitä kamppailuja, niin sulla on 4 pelaajaa hyvissä porukassa ja 5 on sitten se pahis. Ja se pahis ohjaa sitten pahislaumoja. Ne kun, Left 4 Deadissä juuri sitten Dungeon Land, mikä oli myös uskomattoman huono peli, mutta käytti vähän samaa ideaa. Joo. Se on hauska idea, siinä oli mun mielestä potentiaali jo silloin, eli jos Fable saa sen tehtyä paremmin ja hauskasti, niin... Eli siinä taisi olla saatan huuria, mutta ehkä oli vielä niin, että 4 tyyppiä pelasi siis live-tilanteessa peliä, ja sitten se pahis, sillä oli second screen, miltä se sitten vähän... RTS. Olisiko se ollut pikkusen RTS-peli henkistä, kun se siellä naputteli ja siirteli joukkojaan? Aivan pakkohan se on olla, jos vaikka sulla on 4 tyyppiä samassa huoneessa pelaamassa TMS, niin sitten yksi siellä naputtelee komentoja. Se voi olla hyvinkin hauskaa. Se on vähän kyllä kummallekin kysymysmerkki. Kun... Paljon riippuu toteutuksesta. Joo. Se saattaa olla hyvä. Kyllähän nyt Fable... Niin se tietysti vielä, että kun Fable-sarjalla on kuitenkin ystäviä. Mm-hmm. Siitä pidetään, rakastetaanko sitä, en osaa sanoa. Ehkä se ei ole ihan semmoinen, mutta ihmisillä on paljon kauniita muistoja. Ja yllättävillä ihmisillä. Mm-hmm. Mä oon välillä ollut hirveän hämmentynyt, kun mä oon huomannut, että jotkut täysin odottamattomat ihmiset pelaa Fableja. Sä pelat Fableja. Enpä olisi odottanut. Ehkä siinä on se... brittihuumori ja värikäs meininki ja muut tämmöiset, mitkä tekee sitten vähän tämmöisen universaalisti pidettävän, helposti pidettävän pelin. Crackdown 3. Odotan ja odotan kaukulla. Alkuperäinen Crackdown oli mun mielestäni todella positiivinen ja iloinen yllätys. Crackdown 2 oli aika paha pettymys. Kolmonen tuli aika pusikosta. Mikäs se... Se oli se Scotti-studio, joka sitä tekee. No, se on ollut Raffian Games, vai oliko ne teki... Joo, Raffia. Se on hauskaa. Raffian Gamesin yksi perusteista asui muuten täällä Tampereella nykyään. Se kertoo joskus juttuja sieltä. Varmasti. Se oli mullekin sitten suuri yllätys, että mä olin odottanut Raffianilta taas jotain ihan muuta. Ja nyt sitten tuleekin Crackdown 3. Mutta sitten ne projektit, mitä mä oon kuullut, että firma teki, niin ne on taas... jossain poissa. Vähän erikoinen studio. Joo, se on varmaan taas vähän tämmöinen tilanne, että tehdään jotain, mitä nyt saadaan tehtyä, että firma pysyy pystyssä ja palkat juoksee. Onhan tämä potentiaalisesti todella siisti tämmöinen Next Gen-projekti kaupunkiin, palasiksi se taloi kaatuu ja näytetään vähän, että koneesta löytyy vääntöä ja hauskaa open world-kohelusta. Siinäkin on paljon kysymysmerkkejä vielä ilmassa. Yhtäkkiä tuli NHL 15 liittyen mieleen yksi detalji. Se, kun haastattelu löytyy Domesta, käykää tsekkaamassa, jos ette ole vielä kattoneet. Tämä liittyen siis tekoäly ja fysiikkaan. Siis se, että miten NR 15 Next Gen-versioissa pätee tietysti myös Pleikka 4, niin tekoäly on voitu käyttää niin paljon enemmän vääntöä, että sen sijaan, että kun aikaisemmissa versioissa tekoäly miettii, että mitä se tekee, ja sitten se saa sen yhden, löytää sieltä yhden parhaimman vaihtoehdon, ja se lähtee tekemään sitä heti. Putkinäylä tuonne päin. Vaan nyt on niin paljon vääntöä tekoälyllä, ja se pystyy, kun se löytää sen yhden parhaan vaihtoehdon, niin se edelleen kuitenkin pystyy jatkaa tilanteen katsomista ja laskee sitten seuraavia vaihtoehtoja ja katsoo vähän eteenpäinkin niistä vaihtoehdoista, että mitä näissä kannattaa tehdä. Ja se voi jäädä jopa odottamaan, että se ei otakaan mitään niistä. Se ei otakaan sitä ensimmäistä ideaa, että nyt lähden tonne, vaan se silti jää siihen, että tässä voisi vielä tilanne muuttua, että voin lähteä tekemään vielä jotain
ihan muuta. Ja siis tämä, että tekoäly on harkitsevainen. Realismin nimissä on todettava, että ei se käytännössä katsoen hirveästi tuntunut pelissä. Se aika sama tuntuu kuin vanhatkin NHL. Mutta tietysti se on, että kun konsoliteho vähän kasvaa, niin tämmöisiinkin vapautuu lisää prosessoriaikaa, niin mikä siinä on kehittäessä. Ja tämä fysiikka, että siellä näyttivät hauskan videopätkän jostain muinaisesta NHL-matsista Jenkeissä, missä kummankin joukkueen kaikki pelaat niin kuin kauheassa kasassa keskenään toisen maalin edessä, ja siellä se jossain se välissä kiekko menee, ja kaikki on kovassa kontaktissa keskenään ja koittavat sohia sitä kiekkoa, löytää sitä kiekkoa ja saada sitä kiekkoa nyt johonkin suuntaan. Ja näytti sitä, että tämä oli se, mihinkä me pyrittiin, mitä tavoiteltiin, että saadaan sen sijaan, että meillä on aktiivisena kahden pelaajan fysiikat, niin nyt olisi aktiivisena kaikkien pelaajien fysiikat koko ajan, tai ainakin tarvittaisiin, jos ne tulee tarpeeksi kunnon kasaan, että siellä on sitä fyysistä kontaktia. Huomasit sä mitään sellaista? Tota puolta niin hirveästi, että se nyt tietysti oli tuntuva uudessa, että kiekon fysiikka on sitten kokonaan uusi. Kiekko tuntuu nyt kiekolta, kun sitä syöttelee ja lämii ja muuta, eli reagoi niin kuin kiekon pitäisi, koska kiekkohan on oikeasti aika painava ja tiivis esine. Se tuntuu aika uniikilta, mutta se tuntuu myös pelissä. Okay. Hyvä, hyvä. Mitäs meillä vielä? Project Spark. Sä oot sitä PC:llä jotain betaa joskus kokeillut. Hyvin ohimennen. Se on potentiaalista taas tämmöinen juttu, missä on valtavasti potentiaalista. No, käytetään nyt sana potentiaali vielä kerran, että päästä hattotemppuun asti. Mutta jos se onnistuu hankitsemaan tämmöisen Minecraft-yrittäjäporukan mielikuvitukseen ja lähtee lentoon sitä kautta, niin siis taivas on varajana, mutta tuntui vähän kankeilta ja kömpelöltä ja rajoittuna, että silloin kun mä sitä testailin. Rajoittuna, mutta eikö sen periaatteessa pitäisi olla, että se on paljon monipuolisempi, tähdätään monipuolisemmaksi kuin vaikka jotain Little Big Planetia. Kyllä. Mutta ehkä beta vaiheesta johtuen ne kaikki ominaisuuksia vielä ollut aktivoitu, tai mä vaan en osannut tai jotain muuta, mutta se tuntuu vaan vähän semmoiselta sinne päin. Tässä on hauska tämä tee se itse virittelyjen tulevaisuus konsoleilla, koska Microsoftille tulee Project Spark. Microsoftilla on Minecraft, ja Sonylla on Little Big Planetit ja vielä joku versio Minecraftista. Ja tiettävästi tulee myös olemaan, Microsoft ilmoitti jo, että pleikkarin Minecraftia ei tullut lopettamaan. Yeah. Miksi lopetettaisiin, kun se tahkoo heille kyllä rahaa? Niinpä. Mutta näistä konsoleiden kolmesta suuresta teessä itse virityksestä, niin on nyt sitten Microsoft. Mm-hmm. Onko meillä vielä muuta hei-peleistä? No, se nyt on henkilökohtaisesti todettavaa, että pelit oli mulle se juttu, mikä tämän Xbox Onein myi silloin jo sen E3-lehdistötilaisuuden aikaan. Et silloin jo muistan, kun katseltiin toimituskanavalla porukalta tätä pressitilaisuutta, niin muhun teki Microsoftin pelit huomattavasti suuremman vaikutuksen kuin pleikkarin yksinoikeudet. Ja niin se on myös perinteisesti mulla ollut. Että vaikka konsoli nyt tällä hetkellä tuntuu siltä, että siinä on ongelmia ja kehittämisen varaa, niin tulevaisuus näyttää pelien puolesta mun mielestä aika kivalta. Tulisi paljon semmoisia pelejä, mitä mä haluaisin pelata, ja nyt on semmoisia pelejä, mitä haluan nyt pelata. Joten en mä ainakaan katso käyttäjäni rahoja mitenkään huonosti. Oliko tässä oli varmaan pelit nyt sitten aika lailla, joten mitä sä oot Xbox Onein pelitilanteesta? Mä sanoisin näin. Kyllä. All right, kumpikin tykätään. Kyllä. Jos me ruvetaan tässä menemään kohti loppupuolta, niin viihdekäyttö, viihdeominaisuudet, striimaukset, Netflixia on mainittu muusta viihdekäytöstä, telkkari on mainittu, telkkarin läpiviennistä on vähän mainittu, emme ole juuri käyttäneet. Emmekö halua juuri käyttää, tai ainakaan minä. Aivan. Netflix toimii paremmin kuin 360-sellä, ja se on toiminut oikein hyvin, kyllä. Taisin HBO:ta kanssa käyttää 360 vanilla, eli nyt ihan väärin muista. Ainakin 360-sillä sitä käytän. Sekin taisi pelata ihan ok. Muita sovellutuksia en ole käyttänyt, Skype en ole käyttänyt. Voispäin kävin katsomassa, niin no, palataan vähän peleihin. EA All Accessia kävin kurkkaamassa, sekin on jo ladattavissa sieltä. Me tarvitaan olla aikamoisia pelipoikia. Kyllä.
se kyllä ei se ole mulla mikään yllätys. Mä halusin pelikonsolin ja semmoisen myös ostin. Kaikki muu on aika toissijasta. TVn kattominen konsolin läpi on kyllä vähän nyt sellainen, että jos se joskus tulee tukemaan suomalaista digiboksistandardia, niin laitteelle ei ole edelleenkään kuitenkaan kaukosäädintä. Mm-hmm. Mun pitäisi käyttää sitä sitten padilla. Tai Kinectillä. Tai Kinectillä voi. Voi Kinect, voi sinua rakkana. Xbox katson nelonen. Joo. Vaihtoehto on se, että sulla on jokin monikäyttöinen super multikake ohjelmoitava kaukosäädin, missä sulla on yhdessä laitteessa ohjelmoituna digiboksi, stereot, vahvarit, kaikki muut mahdolliset laitteet, ja sä käytät sillä tyytyväisenä kaikkia sun vehkeet. Mm. En näe henkilökohtaisesti näillä jutuilla hirveästi tarvetta, mutta jos joku tarvitsee, niin mikäs siinä? Sallittakoon se heille? Mm. Musta olisi hirveän kiva kuulla ja nähdä, että joku on saanut, löytänyt todellista käyttöä näille niiden jutuille. Ne ei olisi ihan täysin turhaa, koska niin kuin, muistellaan esimerkiksi sitä, kun Xbox One julkaistiin Euroopassa, muualla Euroopassa, ja sitten tuli raportteja siitä, että hei muuten, tämä PAL-signaalin läpivienti Xbox Onein läpi, niin se ei muuten toimi. Mm-hmm. Jep. Hyvin testattu, pojat. Kyllä. Voi voi. Meillä on vielä tässä tämmöiset kolme asiaa listalla. Mistä konsolin käyttöön mukavuus on se. Se on sitten ihan mukava käyttää. Se menee päälle. Padista, se sammuu padista, se on hiljainen. UI on surkea, mutta mikä siinä, pelit latautuu aika nopeasti. Patsi, viimeisen viikon aikana päivitykset on latautuneet aika hitaasti. Mm. Mitähän ovatkaan siellä tehneet, että ollaan, yrittääkö Microsoft tavoitella PlayStation Networkin nopeuksia tässä, että ei nyt liian nopeata palvelua asiakkaille. Ei siinä nyt käyttömukavuus taida olla sen suurempia kommentoitavia. PlayStation 4 verrattuna. Niin, se on suuri kysymys. Niin. Itse en koe juurikaan eroja laitteiden välillä. Niissä on suurin piirtein samat pelit, muutamat yksi oikeuspelit eivät ole hirveästi mua tärisyttäneet suuntaan eikä toiseen, paitsi se, että Xboxille on Forza ja Dead Rising 3. Mm. PlayStationilla olen pelannut eniten Resogania. Että mennään pikkusen erityyppisissä pelissä. Okei, ja Dead Nationin PlayStation 4-versioon pelasin 2 kertaa läpi. Mut ne nyt ei ole vielä ihan sellaisia killer-appeja. Konsolimyyntiappeja. Ei, sehän tässä yleisestikin on vähän ongelma, että ne pelit edelleenkin vähän odottaa itseään. Et tiettävästi aika moni firma oli vähän konsoleiden ennakkoon kattellut silleen varovasti, että mitenköhän ne lähtee myymään, niin kun ruvetaan kunnolla pistämään pelimerkkejä pelikehitykseen, ja nyt sitten maksetaan siitä hintaa, kun odotellaan, että peliä rupeaa sillä ilmestymään. No kummatkin koneet on kuitenkin myyneet hyvin tässä vaiheessa. Joo, että siis tiettävästi molemmat on myynyt paremmin kuin edeltäjänsä, vaikka esimerkiksi Xbox One pidetään hirvittävänä floppina, niin käsittääkseni se on myynyt paremmin kuin Xbox 360 samassa ajassa. Näin kuulin äskettäin juuri jostain. Okei, tämä ansaitsee vähän tarkistamista. Kyllä. Koska tämä käsitys, että Xbox One olisi floppi muuallakin kuin Japanissa, niin se on aika vahva. Kyllä. Mutta niin, kai se tilanne on sinänsä ihan hyvä, että tämän kysymyksen loppujen lopuksi ratkaisee siihen, että kummat pelit kiinnostaa enemmän. Et mun nähdäkseni osti kumman tahansa konsolin, niin ei tuu tikkuaan ihan täysin paskaan työntämään. Voi olla tyytyväinen ostoksessa kanssa. Ja Kummallekin on kuitenkin hyviä ja pelattavia pelejä. Vaikka ei välttämättä vielä niitä superkovia yksioikeuspelejä kovin monta, niin hei, multiplatterit tänä päivänä on aika lailla sama juttu kaikilla. Joo, molemmat odottaa vielä sitä Gears of Warian tavallaan. Elikkä se, muistellaan Xbox 360 alkutaivalta, mikä oli vähän kanssa kangertelevaa, pelit oli vähän mitä oli, kunnes tuli sitten Gears of War, mikä näytti, että hei, tähän nämä vehkeet pystyy, tässä on tulevaisuus, ja sitten kohta tulee Halo 5. Jää nähtäväksi, onko se sitten se.
Joo, eli aika lailla tasan mennään, mutta kuten aiemmin mainittu, niin mä haluan sen yhden jutun leikka neloselta Xboxille, eli se yhden napin sharen ja screenshotin tallentamisen. En pelkkää videon tallentamista, vaan screenshotin tallentamisen. Muuten mullekin nyt aika sama kumpi konsoli on. Kummatkin on hyviä. Kyllä. Eli ollaanko me, mitä mieltä, onko Xbox Oneissa järkeä vai ei? Toki. On siinä järkeä. On siinä järkeä. Se... On se ihan tällainen. On, että kyllähän siis Microsoft on tehnyt paljon tyhmästi, jos voinut tehdä paljon paremminkin, mutta se tärkein asia, eli pelit kuitenkin toimii ja tulee varmasti olevan tulevaisuudessakin hyviä pelejä, joten mikäs siinä? Kun kestää näitä joitakin ratkaisuja, mitä siinä on hölmöilyjä, niin kyllähän ne sitten kestää, jos ne kestää. Mm-hmm. Mikä on tärkeintä, niin pelit latautuu siellä. Sulla on siellä niitä hyviä pelejä pelilistalla, ehkä jotain hyviä appejakin, jos haluaa sellaisia säätää. Netflix ja mitä muuta nyt ihminen saattaa tarvita. Tarvitseeko ihminen muuta? En usko. No, HBO ja Viaplayhan sieltä löytyy. No, täytyy mainita myös tämä ensimmäinen suomalainen Xbox One-sovellutus, joka oli... Odotapas nyt. Minä melkein muistan. Tämä pohjoismainen elokuvien striimauspalvelu, elokuvien TV-sarjien striimauspalvelu. Näin hyvin minä muistan. Markkinointi selvästi on onnistunut aivan loistavasti. Kyllä minä näin, kun se kaveri lavalla kertoi siitä. Ja kyllä minä sain ihan kätenkin lehdistä tiedotteen. Mutta pohjoismainen palvelu. Kyllä. Hyvin vedetty. Mutta joo. Semmoinen oli varmaankin meidän Xbox One-testimme. Vähän tällainen erilainen. Paljon joutavaa jutustelua ja pikkusen analyysiä. Että sitten mennään pelaamaan. Sitten mennään pelaamaan. Mitä pelaat tänä viikolla? Destiny. Tämä on määrätty jo korkeimmilta tahoilta Destinyä. Kuuppina. Kyllä. Minä voin kuvitella tämän, miten siellä hellästi samalla sohvalla nautitaan jaetusta Destinystä. Onko se kaksinkertainen juuri? Toivottavasti. Mä varmaan yritän saada toimimaan erästä auton rakennus indie-peliä PC:llä, joka tähän mennessä on joka kerta kaatunut työpöydälle 5 minuutin pelaamisen jälkeen. Siihen tuli muutama päivä sitten päätsi, katsotaan toimiiko se vielä. Ja voi olla, että mä ajan vähän Forza. Toivottavasti. Olta tykkää, kun sillä ajetaan. Se on totta. Jos mä saisin nyt... Jos olisi vaikka lauantai-iltana niin paljon aikaa, että tulee kotiin riittävän ajoissa ja on sopivasti energiaa ja sitten huutelee jirkissä, että tulisiko joku ajamaan Forzaa, niin voisi sitten oikeasti, ihan oikeasti irlissä antaa kuonoa niille hemmetin tyypeille, joten drivattarit minua kiusaa joka kerta. Kyllä. Siihen tässä päädytään, että... Kun pelit käyttävät pilven kautta tekoälyjä, niin sitten tulee tämmöinen kauhean sisäinen koston himo niitä ihmisiä kohtaan, joiden tekoäly, virtuaalihahmot kiusaa sinua. Elikkä ne oli siis oikeassa, kun 80-luvulla varoittelivat, että tietokonepelaajat ei pysty erottelemaan tietokoneen maailmaa oikeasta. Se vaan kesti vähän aikaa toteutua. Tähän on menty. Tähän on menty. Kiitoksia. Ja anteeksi.